No joo, kuule. Kaveri vähän vinkkas mulle tämmönen uusi frisbee-peli. Mä en nyt enää muista mikä se on, kun mä tuossa latasin sen demon. Mut semmonen ilmestymässä, niin ajattelin ihan kylmiltään lähteä testaan niin tän demon, että minkälainen se on. Ja kaveri puhui, että sen tarvitaan ohjainta. Mulla on itsellä tämmönen, tää on joku PS3, mistähän mä oon ostanut Tokmanilta. Kärkkäisellä tää näyttää olevan joku alle 10 tää ohjain. Mutta lähdetään sitten kattoo minkälainen se on toi. Mihinkä mä sen laitoin? Tossa. Eli tää on tosiaan demoversio. Katsotaan vähän mitä se sanoo tää. Niin. Ilmestyykö se tänään? Hetkinen. 23. päivä. No, joka tapauksessa. Lähdetään nyt testaamaan tämä demo, että minkälainen tää oikein on. Ja oikeesti ihan kylmiltään. Mä en yhtään tiedä, että toimiiko toi ohjain. Mutta ihan äsken tän kuitenkin latasin tähän. Okei. Okay. Lähteekö tää toimii? Joo, mulla oli aikaisemmin toi Windows tässä, mutta kyllästyin siihen Windowsin juttuihin. Laitoin tän pattisen tähän. Katsotaan sekana settings, löytyykö tätä ihan suomen kielellä. Ei tää oo mitään. Siinä on resulaatiot. Mä en nyt muuta yhtään mitään. No, metrisysteemi pitää olla ja käsi on oikein, joo. Ja pitäisikö tää kattoo täältä kuinka pelataan? Kamera. Elikkä tästä heittää, joo. Täällä saa varmaan käännettyä sitten. Sitten putti lähtee tuolta. Hore lähtee tuolta. Lähteekö se päkkäri samasta sitten? Lähtee varmaan joo. No, koitetaan nyt minkälainen tää on. Quick play. Elikkä kori on tuolla. Oliko se niin, että täällä saa siis tohon. Pitäisikö laittaa vähän niin kuin näin. Joo, ja kun työntää eteenpäin. ...68 metriä. Mistähän täältä saa vaihdettua nämä kiekot? Huhu. 7-5. No putti. Eli se tuli
Jos mä nyt ihan keskelle koria ja spin putti, push putti. No joo, Pirkula saa näköjään aloittaa. -75, kompassi. Ensin pitää selittää aika suoraan tää. Tuuli on 2-3 metriä sekunnissa. Saako tätä laitettua sitten vähän niinku Oi, oli lähellä. -12 metriä. Olisiko se tossa sitten? Tää rupee tuntuu helpolta. 156 metriä. Mistä tätä näkee niinku sen kartan? Mikähän tää näppää, mitä toi tekee, ei sano mitään. No. Otetaan sitten tonne ja ai joo, tolla saa vedettyä, joo. Kun vähän tönää tuolla joikkarin tuolla näppäimellä. 82 metriä. Saako sen sitten jollakin hyssellä? No, koitetaan. Oi. No jää. Onhan se tossa nostolla. Tuntuu aika helpolta. 59. Se olisi kiva, kun tietäisi tässä, että tässä on joku kartta tai joku. Täältä pystyy vaihtamaan noita putteri, pure, -1. 59 metriä. Jos mä kierränkin tuon puun, ei täällä mitään mandoja, ei oo. Tosta. Ei, tähän lähti rollerina. Ai ja se oli saari, ja oliks tää saariväylä vielä? Voi kökkö. Tap in. Tulisi tänne paari kuitenkin, mutta se oli varmaan, oliko tää saariväylä? Ei. Sittenhän olisi tullut Hazardista, olisi tullut toi. ...152. Riveri Explorer. On tässä nyt parempi lentoarvo tossa. Eli jos mä niin antsaa haluan, mun pitäisi varmaan sitten painaa enemmän sitä vähän tonne
Joo. Oho. No. No. Tää on herkkä. Pienellä antsalla, että sais vähän pidemmälle. Ja rollerit. Tuolla on kori, joo. Elikkä täällä joikkarin tuolla se nousee. Onpas tää herkkä. Mä vedän sen tosta. Ei taasko lähti. No ei sen paha ollut. Huonompiakin on nähty tuo oikein heitoilla. Puttaaminen tuntuu olevan aika helppoa kyllä. 63. Mä en tiedä mistä tulisiko M:stä mappi, ei tuu. Tää on vähän hankala, kun vielä tiedän näitä. Tosta saa niinku tän. Täältä saa niinku forein, joo. Elikkä näistä alimmista näppäimistä. Taikka sitten juuri päkkäri. No niin, joo. Kompassi. Tähän pitäisi lentää aika suoraan. 63. Otetaan vähän ylöspäin sitä kuitenkin. Oi. Nyt on kyllä ihan mörrissä. Just väärinpäin. Mitä mä tuonne puolesta laitoin? Voi kökkö. Elikkä ei. No poki, ei se nyt paha oo. Mä käsin meinaa tänne vasemmalle, piti laittaa yssellä se menee, niin se lähtikin antsaan juuri. No. 81 metriä. Tää on harmi kun mä en näe koria. Tästä pystyy vaihtamaan kans kiekko. Eikö täällä kompassilla pitäisi pystyä heittämään toi vähän ylöspäin tossa. Se 70 metriä ja 11 metriä ainakin 12 metriä jää putotta. Pelkkää pirkkua vaan tulee. No on se pokea paarikin, mutta 71 tuolla.
Eli nyt pitäisi nostaa siis vähän korkeammalle ja nyt laittaa se ansa, mutta ...63. 11 metriä. Tää on ihan samalla lailla kuin itse pelaisi tuolla. Ei ole semmoista lapaa kuitenkaan, että aina joutuu niitä pitkiä putteja vaan yrittää laittaa sisään. Ai, nyt osui kyllä ylärauta. No, otetaan ylös toi. 93 ja nyt sille hyssellä, eli sitten tänne oikealle puolelle, joo. Explorer. Siinä oli hyvä puupelastus. Mitäs noi oksat, kuinka ne paljon vaikuttaa tähän? Kaveri sanoi, että se pelasko se -9 tän demoksi, oli testannut tän ja mä oon nyt -5. 197. ...85 metriä. Eikö tässä niinku parempia kiekkoja saa ollenkaan? 117. Oi. 81. Tossa on kori siis. 37. Harpilla. Tämähän on kauhean olisiko pure parempi? Pikkusen alivakaampi. Ei kun tähän vaihtaa nyt täältä tulla. Tossa. Hirveä lapa. Ei tästä mitään mahkuja edes saa. Oi kökkö. Toinen poki. Grafiikka on kyllä aika hienoa. Niin, olisi pitänyt koittaa muuten kämmentäkin tossa. Mä nyt otan sitä mieluummin tohon kohtaan. Tää on sillä niin hieno. Tässä on muuten nämä autit näyttää olevan tossa. Ainakin mitä mä videon tynkää kattelin. No nyt on kyllä pahassa paikka. Nyt vois koittaa sitä kämmentä. Itse asiassa niin kyllähän täältä vielä pääsi. Ei huono.
Joo, toi anssa, niin se lähtee hirveässä jyrkässä kulmassa. -5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 olisi siis mahdollisuus, mutta 69. Ekana vähän korkeutta. Sitten sitä antsan tynkää siihen. Voi, missä toi on? Se on tuon aidan takana tuolla. Ei olekaan. Vähän korkeutta toho. Olipa nössö. -65. Toi korkeus ja kompassi joo. Ja... No nyt! Ei. Ottiko vähän oksi? - 12 metriä. Hei, siinä on puu. Mitä se toho heittää koko aika? Hei, milläs tästä sai niitä... Ei kun täältä näkee muuten. Tästä näppäimästä näkee noin. Mistä se sai tän? Backhand. Pushputti. Kumpi se nyt antsa oli sitten? Olipa surkea. No. Kyllä tässä nyt pakkaselle pitäisi kuitenkin vielä päästä, jotta... Mistä mä äsken painoin täältä? Täältä näkee jo ton vähän maaston mallin. Tuolla olisi kori siis. Kannattaisiko se täältä puolta tulla? Tuo on tommonen kivi. Tuo on pari puuta tossa edessä. Ja mistäs mä pääsen takaisin? Täältä. Ja mitenkä mä sain sen foren jutun? Eikö se oli tästä? Joo. Elikkä tosta sitten vaan kämmentä. Ja suoraan puuhun, eiks niin? Ei. Eihän tää voi mennä. Yläpantaa kohti vaan. Oi. Elikkä pitäisi nostaa vähän ton korin ylitte, niin se varmaan sitten rupeisi menee. Täällä, eiku. Mitäs se nyt laittaa? Tääkin menisi kyllä tuolla forella varmaankin.
Onko tässä sillä, että tässä tarvii kauhean nopeasti painaa tää sitten? Joo, enää lennä mihinkään. Elikkä nostaan ton verran ylemmäksi. Tohon ja tohon. Ei. Ah. 99. Mistä se? Nyt mä laitan kyllä ihan väärää jotakin nappia. Oliko se täältä sitten? Ei ku. Mä en tiedä, onko tässä mitään mandoja. Explorer. Aika hyvä muuten, mutta se on herkkä toi ansa. 26 metriä. Noniin. Ai ai. No. Otetaan uudestaan, eli ihan pieni. Ei. Siis nyt tulee ihan törkeetä numeroa. Pitäisikö mun vaan putata se tonne? Ei mä heitä tohon maahan. Siis mä vaan yritin pitää taakse ja saman tien eteen sen, että niin. +1, ei. No, vielä on mahdollisuus päästä pakkaselle. 222 ja mikä tää on? Par 4. Kun tää heittää satteen 90 metriä, niin Exploderilla. Onko tossa on vähän oksat edessä? Vai pitäisikö se laittaa sillä antsajutulla vähän liidettää? Ei, se lähtee saman tien tänne. 96 metriä. 128 tonne. Otetaan noita puita päin vaan, et jotta. Kyllä se sieltä jostakin oksien välistä menee. Älä! Ei! Serolla sauttiin. Pakko ottaa tästä vaan. 47. Se oli äsken, kun mä laitoin ihan semmoitteen hiljaisen, niin se. Tossa on muuten mando. Täällä on näköjään toi. Mutta tää varmaan on seuraavalle väylälle. Tää on niin herkkä. Vähän ylemmäksi tuohon. Voi voi. Uskaltaako kaverille sanoa, että ei oikein mene. Joo, tossa näkyy toi mando. Se mikä tästä mun mielestä puuttuu, niin
Pitäis saada toi kartta näkyviin. Vaikka se näyttääkin ton koodin. Olisiko tossa ja 88. Miksi mä muuten laitan nyt sillä... Mistä se painettiin tää? Täältä. Noni. Ei, täälläkin on auttio muuten. Osu. Ei osunut. No, me jatketaan sitten tosta. 101 metriä. Arvaa saako tonne asti. Huhhuh. Jos se tuohon alamäkeen, niin 188 metriä ja se lensi niinku 87 metriä. Mä teen näin, että jotta mä purella puttaan. Mistäs mä sen putin sitten sain tähän? Oliko se tästä? Minä tää niinku puttas? Ei tollakaan. Niin täällä sai tänne. Mutta en mä saat sitä tonne. Eli mä heitän ihan jonnekin tonne taivaalle. Joo. Blumps. Ai. 67. Tuo oli ihan hyvä. Ja ylärauta. No, otetaan. -22 joku vetänyt tän. Nää on jotakin pottipelaajia varmaankin ollut. Gilbertti. Ei se kanadalainen voi olla. Mutta peli vaikuttaa muuten ihan hyvältä. En tiedä, että onko tähän tulossa sitten minkälaisia ratoja. Sehän oli se Valle juttu mikä oli, niin siinähän oli Nokiakin mukana. Niin saa nähdä kun toi ilmestyy tää peli ja minkä hintainen se on, mutta vaikuttaa ihan hyvältä peliltä, että ajatellaan tällä, että kun talvi tulee eikä jaksa mihinkään karvikseen tai mihinkään Winterseriäkseen lähtee, niin tätä vois pelata sitten kotona. Mut tämmöstä Steamista löytyy tää peli ja näyttää toimivan ihan Linuxillakin. Mulla on itsellä toi tässä nyt i7 prossu. Mutta kattokaa sieltä lisää ja tämmöstä. Ei, se on moi.